Morjesta, uuteen päivää ja videoa. Se on Estrella Main Event Day 2. Just kävi vetää aamupalan. Joutu menemään mäkkäriin, koska Anescreenissä oli aamupalamenu ja se ei oikein houkutellut. Katsotaan miten kauan jaksaa mäkkärin ruoka pitää energiatasot ylhäällä. Vähän epäilyttää, mutta tällä mennään. Ei muuta kuin palataan sitten turnauksen parista takas video. No, sittenhän se turnaus lähti käyntiin ja mä en ollut kun puolustanut tyyliin kerran PP:tä, voittanut pienen potin. Oli ensimmäisen tason viimeisiä käsiä, kun mä löydän Koji-offarin. Ajattelin kokeilla, että me oli nimittäin semmonen pöydän erittäin hauskanoinen vanhempi herrasmies Big Blindissa, että mä lähden Koji-offarin kanssa pelaamaan häntä vastaan. No mä lyön 4 kiloa. Pari paikkaa musta vasemmalle. Tulee 3 petti kaverit, kuka on 3 petannut muutaman kerran aikaisemminkin muita pelaajia. No hän 3 pettaa 13 000. Tulee kippinä mulle. No minähän keksin siinä vaiheessa kikkakirja 3, että pistetäänpä 4 silmää vaihekepistä ja ei muuta kuin 4 pettinä 30 kiloa tauluun. Vihu ottaa semipitkän tankin, mutta näytti hyvin rauhalliselta kaikki hänen tekemiin, että hän ei ollut yhtään niin kuin sen ollut, että hänellä olisi tiukka spotti. Ja hän päätyy maksamaan. Mä oon, että jaha, se on varmaan aika kova hanska ja tässä kongit, rouvat. Vaikea nähdä oikein mitään muuta. Oli nimittäin aika varma, että hän pistäisi 10 parit, 9 parit, tällaiset pakkaa. En toki voi tietää, mutta se oli se mun kutina. No hän maksaa, mä oon siinä vaiheessa, että nyt one time se osuma. Super osuma. Floppi pöytää, bang, jätkä korkee. No eipähän siinä, minä otan check. Vihu menee noin 3 sekunnin jälkeen all-in. Ja meikäläinen tekee helmuttina ratkaisun fold. Siinä ei kyllä tarvinnut itse miettiä, että jos hän meni huonommilla, niin onneksi olkoon. Hieno bluffi. No sit mä oon valunut 38 000 ja mä löydän rouvat. Mä avaan 5000. Mun vasemmalta tulee välimaksu AK:lla. 10 pari painaa, sieltä 3 pettinä 15 000. Siinä vaiheessa kun päätös tulee takas mulle, niin tää on hyvin helppo tilanne, että ei muuta kuin tuutastaa merkit keskelle. Kaveri mun vasemmalta ottaa maksun. Sitten tää kolpettaa ja menee 10 pari pieneen tänkkiin. Ja lopulta hän pistää merkit keskelle, AK maksaa. Ja tässä on mitä tapahtuu. 3, 5. Ja come on, triplat, back in the game. Yhden tyhmän 4 pet pillin jälkeen, niin pääsee taas lempipuuhaan, eli paalaamaan merkkejä. Ja nyt mä istun tässä tosiaan tauolla. Meillä oli puolen tunnin tauko heti 2 tunnin pelin jälkeen ja tuli käymään hotellilla. Pikasuihku ja sitten terassille vähän kolaa juomaan ja nyt sitten pitääkin juosta jo takas kassulle, mutta tällaiset peivit oli tähän väliin. Tuli palattua hanska, tulee avaus, tulee maksu, meikäläinen herää S10. Painan siihen 3 petin 20 kiloa, ensimmäinen kippaa, toinen rupeaa tuumailemaan meikäläisen stackia ja overcallaa ja menee allin. No eihän siinä, kipataan mun S10-offari ja nyt ollaan taas katkarapupino. Meillä on nyt tauko menossa. Mulla on 15 pp:tä kun peli jatkuu ja 17 pelaajaa on matkaa rahoille. Eli aikamoinen kituuttelu on taas itsellä edessä. Ei auta kuin yrittää rähistä rahasia ja sen jälkeen sitten jatkaa taas peliä. Ei ole oikein toiminut noin 3 ja 4 pelit tänään. Vähän mennyt vihkoon. On tullut kalliiksi se harrastus. Jahas, meillä on kupla menossa. Tasan yhtä pelaajaa vajaa, että rahat alkaa. Mä oon Puttonilla ja mulla on 8 pp:tä ja 50 minuuttia tätä tasoa jäljellä. Kyllä nyt aikasaletissa on toi minirahastus 1800. Ja siis meikäläisen kädethän on ihan sidottu, et ei tuu pelaamaan mitään muuta kuin S-kongit rouvat. Oli hand for handi pitkään ja sit juoksin vessaan, niin kuplahan se puhkesi siinä välissä, eli en saanut sitä videolla, mutta rahoille 1800. Siihen loppui meikäläisen rynnistys. Heti kun kupla oli puhennut, niin Barcelonasta tuttu Martin, ammattipeluri avaa ja mä löydän jätkät. Ja hän maksaa, hänellä on KQ-suitti ja hän riveröi osuman, niin se oli siinä. Nyt sitten syömään ja käteispelien kimppu.
Tosiaan mä oon pari sessioa pelannut käteistä. Ekana iltana -200. Eilen kun oli turnauksen välipäivä plus 700. Nyt turnaus plus 700. Eli pelit on plus 1200 suurin piirtein. Majoitus oli 450, eli so far hivenen voitolla Madridissa käynti. Mutta ei sillä vielä elellä tolla rahalla. Väsyneen miehen omahan sessio on takana. Yksi käsi on kerrottavaa. Kaveri limppaa Kutov. Minä lyön 100 AKJ kutosella. Muut kippaa hän ottaa. Floppi on akkajätkä pieni Rainbow. Hän näprää puhelinta. Ei katokkaa floppia päin. Sököttää. No, otetaan checkbacki perästä. Turnii parittaa jätkä, eli meillä on tripsit, S-kikkeri, aukeaa värinveto. Mihin mulla ei mitään blokkeja. Hän sököttää edelleen. Minä lyön 150, kun potti on 230. Hän ottaa edelleen näprää puhelinta. River 8, ei tätä väriä. Tulee suora maaliin. Hän tsekkaa edelleen. Tähän on boardi, mikä pitäisi tsekata aika usein, koska siellä ei ole ässiä, siellä ei ole kongeja, se on limpannut, mä blokkaan niitä. Eli maksukäsiä, siellä on niinku tyyli AGU. Mutta sit kun minä taas näppäränä poikana keksin siihen, että mun rangihan on hyvin käpätty, kun mä checkbackasin flopin. Eli nyt kun mä lyön tuohon 530 200, niin vihulla on ideaali spotti checkreista pillinä. No, minä lyön 200. Vihu checkreissaa 750 ja minä on Helmuttina maksu. Ja vihu näyttää 688 jätkä. Eli se siitä sitten. Onnistuin taas levelöimään itteni niinku Riveri Actionin antamaan 750. Veti aivan huuruun. En pelannut 1,5 tuntia istuin pöydässä, en pelannut 2 kättä, katoin flopin. No, tästä huolimatta pöytä jäi 1050 voitolle. Eli ei sinänsä valita, mutta kyllä tollanen kiristää vannetta, kun onnistuu levelöimään itsensä ja häviämään isohkon potin. Toki peliin nähden, pelihän oli siis 50-20, ei mikään mahdoton potti, mutta siitä järsyttää toi River Action, että kuitenkin normaali standard checkback ite, mut lähin levelöimään, että tos on hyvä check race pilli paikka vastustajalla ja menin vipuun ite. Mut tällaista. Jäi vähän toi turnauspäivittely vähille. Haluaisin keskittyä siihen peliin ja mulla ei oikeesti ollut tänään mitään pelattavaa kättä. 1 4 petti, 1 3 petti ja sit joku hanska mikä näytti, niin tosi vähis oli mun pelatut kädet, että mä vaan kippailin itseni rahoille ja näin niin. Mutta se oli tällainen video Madridista, huomenna viimeinen päivä käteistä ja sunnuntaina matka on sitten Irlantiin, Dubliniin. Ja siellä on ilmeisesti suomalaisia varmaan aika iso sakki, niin nähdään siellä sitten, mitä tätä videoa katsoo teistä. Mut ei muuta kuin jos tykkäsit videosta, paina tykkää ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!